No niin, avioliitto ja avoliitto on tämän raamattotunnin aiheena ja käsitellään tässä avioliittoa Jumalan suunnitelmassa ja toisena avioero ja uudelleen avioituminen. Avoliittoahan raamattu ei tunne. Kaikki tällainen, joka liittyy tämän nimikkeen alla olevaan yhteiselämään, niin se on haureutta. Ja siihen voitaisiin katsoa joku raamatun kohta, mitä ei ole siihen monisteeseen merkitty, mutta asian vahvistamiseksi niin on hyvä nyt, että pysytään hyvin tiukkaan raamatussa. Ja otetaan ensimmäinen korinttolaiskirje, 7. luku ja siitä jae 2. Mutta haureuden syntien välttämiseksi olkoon kullakin miehellä oma vaimonsa ja kullakin naisella aviomiehensä. Kaikki ennen avioliittoa tapahtuva seksuaalinen yhteys on haureutta. Tähän löytyy monia raamatun kohtia, jos joku haluaa niitä merkitä, niin sieltä löytyy 1. korinttolaiskirje 6. luku jae 18, 1. korinttolaiskirje 10. luku jae 8 ja 1. tessalonikalaiskirje 4. luku jakeet 3-5 ja 8. Nyt Johanneksen kirjeessä, siellä 3. luvussa, mä en tätä uutta käännöstä ole lukenut, 92 käännöstä, että mä en tiedä miten siellä sanotaan, mutta tässä on sellainen yksi sana, mikä pitäisi muuttaa. Tämä liittyy näihin asioihin, mistä Kenneth on, ja myös moniin muihinkin raamatun kohtiin, ja sen tähden tämä on hyvin tärkeää ottaa tässä alussa ihan korjattavaksi. Tässä sanotaan jakeessa 7-8, mä luen tämän jakeen 8 näin, että joka syntiä tekee, se on perkeleestä, sillä perkele on tehnyt syntiä alusta asti. Sitä varten Jumalan poika ilmestyy, että hän tekisi tyhjäksi perkeleen teot. Tässä 3. luvussa tämä tekosana, niin se on meille suomalaisille käsityksessä sellainen lyhyt toimintatapa. Mutta kreikan kielessä tämä sana on sellainen sana, joka parhaiten sopisi meidän käännökseen harjoittaa. Ja silloin me ymmärrämme monet raamatun kohdat aivan eri tavalla, kun me tämän luemme. Koilo on kääntänyt tämä aivan oikein, ja Aapeli Saarisalo, ja oikein alkukielessä, niin tämän perusmerkitys on harjoittaa. Et se kannattaa aivan korjata teidän sinne raamattuun, koska tämä tuo monia vaikeuksia moniin raamatun kohtiin, ellei ymmärretä tätä. No niin, sitten me lähdemme käsittelemään aika vaikeaa asiaa ja kipeäkin asiaa monille tänä päivänä, koska tämä on valitettavan tuttua, varsinkin tämä avioero ja uudelleen avioituminen myös kristikansan keskellä. Ja sen tähden yritetään pysyä hyvin, hyvin tarkkaan raamatussa, ja otin siihen monisteeseenkin monia raamatun kohtia. Raamattu kuvaa tätä meidän aikaamme erittäin hyvin Hosean kirjassa, 4. luku, jakeet 1 ja 4, ja antaa kuvaa, minkä tähden on niin paljon vaikeuksia, minkä tähden on niin paljon ahdistusta. Ja Raamattu sanoo näin, kuulkaa Herran sanat, te israelilaiset, sillä Herralla on oikeudenkäynti maan asukasten kanssa, sillä ei ole uskollisuutta, ei laupeutta, eikä Jumalan tuntemusta maassa. Vannotaan ja valhetellaan, murhataan, varastetaan ja rikotaan aviot, murtaudutaan taloihin ja verityö verityötä seuraa. Sen tähden maa murehtii ja kaikki siinä asuvaiset nääntyvät, metsän eläimet ja taivaan linnut, myöskin kalat merestä katoavat. Älköön vain kukaan nuhdelko, älköön kukaan ojentako, vaikka sinun kansasi on kuin pappien nuhtelijoita. Aivan niin kuin lukisi sanomalehtiä tänä päivänä. Eri otsikoita koottu vain tähän muutamaan jakeeseen. Ja Raamattu sanoo Jesajassa luvussa 24, jakeet 5 ja 6. Koko tämä luku 24 puhuu tästä Jumalan tuomiosta ja minkä tähden maa tulee niin suurten ongelmien eteen, niin siellä sanotaan juuri näin, että he ovat hyljänneet lain, iankaikkisen liiton. Eli kaikki, mitkä ohjeet Raamattu antaa, on hyljätty. Ja tämän tähden maa murehtii ja saastuu asukkaittensa alla. Tuossa Kennethin raamatutunnilla tuli jo hiukan esiin samoja ajatuksia tästä avioliitosta, joka on todella Jumalan säätämys ja ensimmäisessä Mooseksen kirjassa se 3. luku ja 24 aivan sama, minkä Paavali lainaa sitten Efesolaiskirjassa 5. luku ja 31, joka kuuluu näin, että sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä
ja liittyköön vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Tämä on hyvin voimakkaasti sanottu, kun ajattelee, että miten Jumala katsoo tämän, että kun mies ja nainen tulee yhteen, ne tulee yhdeksi lihaksi. Ja mä ymmärrän näin, että kun Pyhä Henki on tämän tällä tavalla Raamattuun ottanut, niin Jumala on halunnut sillä osoittaa, että mikä Jumalan tahto alussa oli tässä suhteessa. Se oli näin kiinteä ja voimakas tämä yhteys. Mooseksellähän Jumala antoi sitten 613 eri säädöstä, jotka Israelin kansalle annettiin. Ja kun näitä fariseukset sitten käyttivät keskustellessaan Jeesuksen kanssa, niin Jeesus sanoi, että teidän sydämenne kovuuden tähden ne on annettu. Eli nyt kun Raamattua lukee, niin meidän on hyvä ymmärtää se, että eihän Israelin kansa kulkenut Jumalan tahdossa alkuunkaan. He menivät Jumalan tahdosta pois sallimuksen alueelle, ja Jumala, joka on rakkauden Jumala, ei kuitenkaan suunnitelmaansa ja sitä armoansa katunut, vaan lähti viemään siinä sallimuksen alueella myös suurta suunnitelmaa eteenpäin, joka jatkuu vielä tänäkin päivänä. Ja monet eivät huomaa tätä eroa, että on aivan eri asia kulkea Jumalan tahdossa kuin Jumalan sallimuksessa. Ja sen tähden Jeesus monta asiaa oikaisi sitten näille fariseuksille ja kirjaoppineille näistä Mooseksen säädöksistä. Ja sitten vielä mitä juutalaiset laittavat lisää siihen, niin Talmud on valtava kirja ja nämä juutalaisten kirjat, jossa on kaikki asiat selitetty, mutta ne on omia selityksiä. Siellä on kaksi sellaista paksua kirjaa tehty käsien pesusta juutalaisille. Se antaa ymmärryksen meille, että minkälaista selitysteosta juutalaiset, ne on valtavaa hyviä kirjoittamaan ja lukemaan ja keksimään asioita. Ja niissä mentiin sitten paljon pieleen. Matteuksen evankeliumissa luku 19, jakeet 3 ja 6. Ja fariseuksia tuli hänen luoksensa ja he kiusasivat häntä sanoen, onko miehen lupa hyljätä vaimonsa mistä syystä tahansa? Hän vastasi ja sanoi, ettekö ole lukeneet, että Luoja jo alussa loi heidät mieheksi ja naiseksi? Ja sanoi, sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä ja liittyköön vaimoonsa ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Niin eivät he enää ole kaksi, vaan yksi liha, minkä siis Jumala on yhdistänyt, sitä älköön ihminen erottakoon. Roomalaiskirje 7. luku, jakeet 2 ja 3. Niinpä sitoo laki naidun vaimon hänen elossa olevaan mieheensä, mutta jos mies kuolee, on vaimo irti tämän miehen laista. Sen tähden hän saa avionrikkojan nimen, jos miehensä eläessä antautuu toiselle miehelle. Mutta jos mies kuolee, on hän vapaa siitä laista, niin ettei hän ole avionrikkoja, jos menee toiselle miehelle. Ja vielä ensimmäinen korintolaiskirje, 7. luku ja 39. Vaimo on sidottu niin kauan kuin hänen miehensä elää, mutta jos mies kuolee, on hän vapaa menemään naimisiin, kenen kanssa tahtoo, kunhan se vain tapahtuu Herrassa. Mehän ymmärrämme aivan selvästi nämä Raamatun kohdat. Näissä ei ole oikeastaan mitään lisäämistä eikä pois ottamista. Tässä vain Jumala ilmaisee Raamatussa oman tahtonsa. Tämä on Jumalan tahto. Ja näissä, jos lähdetään kovin paljon selittelemään, niin äkkiä menee pieleen. Nyt kuitenkin päivän realiteetit ja nämä on tänä päivänä kaukana näistä asioista. Ja sen tähden meidän pitää nyt tutkia muitakin alueita ja katsella, että miten Jumala näkee niitä. Ja sen tähden tässä otin esiin sitten myös tämän avioeron ja uudelleen avioitumisen. Ja nyt katsotaan sitten, puhuuko Raamattu millä tavalla tästä avioerosta. Matteus 19 ja 9 sanoo näin. Mutta minä sanon teille, joka hylkää vaimonsa muun kuin huoruuden tähden ja nai toisen, se tekee huorin, ja joka nai hyljätyn, se tekee huorin. Elikkä tämänkin, mä uskon, että me ymmärretään tämä. Joka hylkää vaimonsa muun kuin huoruuden tähden. Kyllä eroja on tapahtunut aina, ja niitä tulee tapahtumaan. On surullista, että tämä synti pääsee tällä tavalla uskovienkin pariin ja piiriin, ja sillä tavalla saa tällaista häiriötä aikaan. Ensimmäinen korintolaiskirje, 7. luku, jakeet 12-16. Mutta muille sanon minä eikä Herra, jos jollakin veljellä on vaimo, joka ei usko, ja tämä suostuu asumaan hänen kanssaan, niin älköön mies häntä hyljätkö. Samoin älköön vaimokaan, jos hänellä on mies, joka ei usko, ja
joka ei usko ja tämä suostuu asumaan hänen kanssaan, hyljätkö miestänsä? Sillä mies, joka ei usko, on pyhitetty vaimonsa kautta, ja vaimo, joka ei usko, on pyhitetty miehensä uskon veljen kautta. Muutoinhan teidän lapsenne olisivat saastaisia, mutta nyt he ovat pyhiä. Mutta jos se, joka ei usko, eroaa, niin erotkoon. Veli ja sisar eivät ole semmoisissa tapauksissa orjuutetut, sillä rauhaan on Jumala teidät kutsunut. Sillä mistä tiedät vaimo, voitko pelastaa miehesi, tai mistä tiedät mies, voitko pelastaa vaimosi? Eli tämmöisiä tilanteitahan on varmaan, mä en tiedä onko meillä täällä, mutta Suomen maassakin on monia tilanteita. Ja Raamattu antaa tällaisen oikeuden tässä, että ei ole pakko olla semmoisessa kurjassa liitossa, jos kerran tämä uskomaton aviopuoliso tällä tavalla suhtautuu. Ja tällainen rohkaisu sitten tälle perheelle, että jos siellä tämä uskovainen osapuoli, niin kuin nähtävästi on Paavalilta tullut kyselemään, että mikä tämä tilanne nyt heidän lasten kohdalla on, kun aviopuoliso ei ole uskossa ja hän on uskossa, että onko tämä nyt tämmöinen avioliitto, joka tuottaa saastaisia perheenjäseniä. Nyt Raamattu osoittaa sen, että tämä instituutio, jonka Jumala on luonut sitä varten, että tämä maailma pysyy jollain tavalla koossa, niin se on sillä tavalla erotettu. Pyhityshän tarkoittaa erotettu. Että Jumala on tarkoittanut uskomattomienkin avioliitot, että ne pysyy koossa. Ja nämä lapset, jotka sieltä syntyy, kyllä ne on aivan viattomia lapsia. Kun lapset syntyy maailmaan, niin ei ole näin, että ne ovat saatanan lapsia niin kauan kuin on kastettu. Ei, kyllä ne on viattomia aivan siihen asti, kun tulee tämä tiedon ratkaisu, milloin hyvä erotetaan pahasta ja jossain vaiheessa he alkavat valita väärin. Tämä on siinä mielessä hienosti Jumalan sanassa tuotu esiin, että nämä liitot ovat siinä mielessä Jumalan edessä pyhiä. Se liitto, vaikka toinen on uskomaton. Mutta voi tulla tämmöinen tilanne, aivan mahdoton tilanne, että tämä uskomaton mies tai nainen niin alkaa käyttäytymään sillä tavalla, että siinä on aivan mahdoton seurata Jeesusta. Mäkin tiedän, meidänkin täällä on sellaisia, joille aviopuoliso sanoo, kun on tullut uskoa, että jos et luovu Jeesuksesta, niin minä lähden vetämään. Ja näin on käynytkin. Toinen on sanonut, että minä en luovu Jeesuksesta. Ja niin on tapahtunut. Ei siinä ole tapahtunut mitään syntiä. Tämä on aivan viaton tämä toinen henkilö. Tässä ei sillä ole mitään muuta mahdollisuutta. Hän on tehnyt oikean ratkaisun. Hän riippuu Jeesuksessa kiinni silläkin uhalla, että aviopuoliso lähtee pois. Jumala varmasti siunaa tällaisen päättäväisyyden ja Kristuksen seuraamisen. Hinta on kova, mutta Jumala pitää varmasti huolen. Tällainen henkilö, joka hylkää toisen, niin se on Jumalan sanan mukaan niin Jumalan edessä sellainen aika vaarallinen asia. Jumala vihaa nimittäin hylkäämistä. Tämä liittyy siihenkin, että jos uskovainen hylkää Jeesuksen, silloinhan se on kaikista vakavin juttu, mutta kyllä se liittyy myös avioliittoon, koska Malakian kirjassa tässä toisessa luvussa on otsikossa tämä avioliitto. Siellä viitataan tässä jakeessa avioliittoon. Ja siinä sanotaan näin, sillä minä vihaan hylkäämistä, sanoo Herra Israelin Jumala. Ja sitä, joka verhoaa vaatteensa vääryydellä, sanoo Herra Sebaot, siis ottakaa vaari hengestänne, älkääkä olko uskottomat. Ainahan toinen osapuoli hylkää toisen. Voi tietysti olla joskus vaikeampiakin tilanteita, että oikein osaa sanoa, kuka sinä hylkää, mutta näin minä ymmärrän, että jos puhutaan nyt ihan niistä, jotka ovat kerran lähteneet taivastielle ja siellä tapahtuu sitten avioliitossa tämmöistä, minä näen sen luopumuksena Kristuksesta, siinä tapahtui jonkinlaista sydämen kylmettymistä, niin siinä jompi kumpi on sitten hylkäämässä toisen. Ja tämä kyllä sydämessä sitten tietää, mitä siellä tapahtuu, mitkä on motiivit, ja jos ei hän itse tiedä, niin kyllä Jumala ainakin tietää sen, kumpi tässä on hylkäämässä. Mutta se ei ole mikään pikku asia, koska Raamattu on ei voimakkaasti siitä kirjoitettu. Nyt tämä Raamatun kohta, mikä jollain tavalla tuli jo esiin tuossa edellisellä Raamatun tunnilla, 1. Korinttolaiskirje 6. luku, jakeet 9 ja 10.
osoittaa sen, että tällainen hylkääjä on aviorikkoja ja ei ole mikään pikku juttu, kun Raamattu sanoo näin. Vai ettekö tiedä, etteivät väärät saa periä Jumalan valtakuntaa? Älkää eksykö, eivät huorin tekijät, ei epäjumalan palvelijat, ei avion rikkojat, ei hekumoitsijat eikä miehimykset, eivät varkaat, ei ahneet, ei juomarit, ei pilkkaajat eikä anastajat saa periä Jumalan valtakuntaa. Eli tämä pitkä rämpsy sisältää tämä huorin tekijät ja avion rikkojat. Ja tässähän on kysymys nyt teoista. Eli meidän pitää nyt huomata, että kyllä Jumalan armo vielä on, ei tässä nyt puhuta mistään semmoista aivan lopullisista asioista. Ja tämä on ihan hyvä, että me katsotaan tämä asia loppuun asti, koska nämä on todella vaikeita asioita. Ja tänä päivänä Suomessa me joudutaan saarnaajina ja hengellisen työntekijöinä jatkuvasti kohtaamaan ihmisiä, jotka ovat niin rikkinäisiä ja niin monien ongelmien kautta tulleet, ja ei Jumala kuitenkaan halua sulkea heiltäkään taivaan ovea. Mutta tämä, miten Jumala näkee nämä asiat, niin on hyvin tärkeää tietää, että, ja varsinkin nuoret, jotka ovat suunnittelemassa avioliittoa, niin kyllä heidän on hyvin tärkeää tietää, että nyt pitää kyllä olla Herra edessä ja rukoilemassa, että onko Jumala tässä nyt sinun käteesi mukana tässä asiassa. Ootko Herra sinä tarkoittanut meidät yhteen? Ja siellä kun puhutaan, oliko se toinen korintolaiskirje, 6. luku, kun puhuu tässä, että mitä yhteistä on pimeydellä ja valkeudella ja Beliaarilla ja Jeesuksen seuraajilla, niin kyllä mä näin tässä sellaisen syvän varoituksen myös siihen, että kyllä uskovaisen pitäisi kallata uskovainen aviopuoliso. Onhan tapahtunut sillä tavalla, että on toinen saanut johdatettua toisen sitten uskoon, mutta melkein enempi on tapahtunut niin päin, että kun on mennyt uskovainen uskomattoman kanssa naimisiin, niin tämä uskovainenkin on luopunut uskosta. Eli ei Raamattu suotta varoita, että mitä yhteistä on. Ja tämä varsinkin tämä avioliitto, niin tämä on todella sellainen yhteissopimus, että sen voimakkaampaa sitoumusta ei ole tässä tasossa. Hebrealaiskirjeessä 13. luku jae 4 sanoo, avioliitto pidettäköön kunniassa kaikkien kesken ja aviovuode saastumatonna, sillä haureelliset ja avionrikkojat Jumala tuomitsee. Me helposti lisäämme tähän, että Jumala tuomitsee kadotukseen, mutta ei tässä niin sanota onneksi, vaan Jumala tuomitsee. Meillä on erittäin hyvä huomata se, että on monenlaista tuomiota Jumalalla. Ei aina, kun puhutaan Jumalan tuomiosta, niin ei aina puhuta kadotustuomiosta alkuunkaan, vaan sitä, että syntiä Jumala ei koskaan katso meidänkään kohdalla sormien läpi. Ja tämä tekee sen asian, että Jumalahan haluaisi sen, että me noudattaisimme, olisimme kuuliaisia hänen sanalleen, että hänen tarvitsisi meitä kurittaa ja ruoskia. Valitettavasti me jokainen kuitenkin sen verran töppäilemme tällä tiellä, että kyllä jokainen jonkun verran saa kyllä sapiskaa. Näin minä uskon. Mutta mitä tarkemmin me osaisimme olla nöyrällä ja aralla mielellä Jumalan sana edessä, niin kyllä minä ymmärrän ainakin näin, että ei Jumala huvikseen vaan kurittele meitä, vaan juuri sen takia, että hän haluaa johdattaa meidät taivaan kotiin. Jumala kasvattaa meitä ikuisuutta varten. Ja kun siellä hebrealaiskirjassa puhutaan 12. luku tästä Jumalan kurituksesta, niin siellähän sanotaan näin, että isät kurittaa lapsia vaan se oma ymmärryksen mukaan, ja sehän on vain tätä elämää varten. Mutta Jumala kun kurittaa meitä, niin Jumala valmistaa meitä johonkin iankaikkisuustehtäviin. Ei me mennä varmaankaan sinne harppua soittelemaan miljoonia vuosia, vaan kyllä Jumalalla on paljon suuremmat suunnitelmat. Ja Jumala koulaa jokaista meitä johonkin sinne tehtäviin. Ja sen tähden tämä koulu, toisella se on aika kova koulu. Ja oikein pelottaa joskus omallakin kohdalla, että Herra ole armollinen, että minä olen niin heikko mies, että minä en kovia kouluja kestä. Minä olen monta kertaa rukoillut, että kumpa pääsisi vaan hyvin vähällä. En minä tiedä, onko se huono rukous, mutta en minä tykkää kyllä kurituksesta. Että jos joku tykkää, niin sä oot kyllä paljon pyhittyneempi kuin minä. Sitten uudelleen avioitumisesta ja tästä, mikä varmasti ei ole mikään Jumalalle mieluinen asia, mutta käytännön realiteetit puhuu tämän puolesta, me joudutaan näitä asioiden kanssa tekemisiin monasti. Efesolaiskirje, 2. luku, jakeet 1 ja 3.
Ja Jumala on eläviksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiin ja synteihin, ja joissa te ennen vaelsitte, tämän maailman menon mukaan. Ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka nyt tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa. Joiden joukossa mekin kaikki ennen vaelsimme lihamme himoissa, noudattaen lihan ja ajatusten mielitekoja, ja olimme luonnostamme vihan lapsia niin kuin muutkin. Eli tässä on kuva siitä, että niin kauan kuin me oltiin ulkopuolella pelastuksen, mäkin tulin vasta 30-vuotiaana uskoon, niin mehän elettiin ja minä elin kuolleessa tilassa. Ei mulla ollut mitään niin kuin käsitystäkään synnistä. Minä elin syntielämää ja pidin se aivan normaalina elämänä. Mutta sitten kun Jumala Pyhä Henki alkoi kutsumaan ja lähestymään, niin huomasi, että tämä mun elämäkin, tämä onkin likasta elämää. Ja silloin tultiin siihen paikalle, että piti tehdä parannus. Ja nyt tämä, onneksi meillä ei tällaista ole tapahtunut, että kiitos Jumalalle, että meidän avioliitto kesti ne ulkopuolella olevatkin vuodet ja oltiin jo 10 vuotta oltu naimisissa. Ja mutta tämmöisiä tilanteita on paljon, että monet ihmiset ovat siellä ennen uskoon tuloa ottaneet avioeron ja avioituneet uudestaan. Niin tämän asian minä näen siinä mielessä lievempänä asiana, koska se tilahan on kuoleman tila. Ne ovat siellä kuolemassa, kaikki heidän tekonsa on syntielämää ja siellä on tapahtunut monenlaista. Ja sitten kun tullaan uskoon ja päästään Kristuksen veren puhdistuksen alle, niin kääntyy uusi lehti elämässä. Mutta uskovien kohdalla tämä vastuu on suurempi. Ei minä vähättele tätä vastuuta alkuunkaan siinä mielessä, että uskomattomien kohdalla, että tapahtuu näitä avioeroja, se on paha asia. Ja ennen kuin Suomessakin moraali oli korkeampi, niin puhuttiin susipareista, ja sehän oli semmoinen häväistys koko kylällä muutamia kymmeniä vuosia sitten, kun ensinnäkin oltiin toisen kanssa ja tuli näitä tämmöisiä sivuhyppyjä ja varsinkin eroja ja uudelleen avioituminen. Mutta tämä moraali on laskenut niin paljon meidän maassamme, että se pidetään aivan normaalina. Että ei tässä ole enää niin kuin mitään. Että tämä on niin kuin tämmöinen päivän trendi. Tämä kyllä rajaa sitten mielestäni uskoon tulon jälkeenkin määrätyllä tavalla tehtäviä hengellisessä työssä, josta sitten otetaan tuosta myöhemmin vielä esiin. Elikkä paras asia minun mielestäni olisi silloin se, että koska Raamatusta ei löydy mistään lupaa uudelle avioitumiselle. Eli ei Jumalan tahto ole se, että Jumala sanoo, että kyllä sä voit mennä näin. Eli tässä tapahtuu kyllä aina synti. Minä en näe mitään muuta vaihtoehtoa, mutta sen, että aina tapahtuu synti Jumala edessä. Ja tämä olisi erittäin hyvä tiedostaa silloin, että näin tapahtuu. Eräs tunnettu raamatunopettaja menee niin jyrkälle linjalle, mihin minä en uskalla mennä, että hän ottaa sieltä Esran kirjasta sen mallin, että jos on uudelleen avioitunut, niin pitää purkaa se liitto ja mennä takaisin sen vanhan kanssa, jos vain pystyy korjaamaan sen liiton. Jos ei, niin sitten olla yksikseen. Minä henkilökohtaisesti en näe tätä näin jyrkkänä, koska monissa tilanteissa on aivan mahdotonta. Ja eräs hyvin tunnettu raamatun opettaja, jonka kanssa oli yhteydessä, mä kyselin häneltäkin tätä mielipidettä, joka on paljon tutkinut, niin hän sanoi, että ei hänkään ole tällä linjalla, mitä tämä tunnettu raamatun opettaja on, vaan näkee kyllä hyväksi ja parhaaksi sen, että jos on mahdollista, niin silloin korjattaisiin se vanha liitto. Mutta jos ei ole mahdollista, toinen mahdollisuus on se, että on yksin. Ja sitten tämä kolmas, mikä on näistä huonoin, on se, että jatkaa sitä liittoa, joka on ehkä mahdoton enää purkaa. Ja siinäkin nähdään se, että ei tämä tarkoita sitä, että Jumala tuomitsee kadotukseen tämän parin. Mutta se ei mene niin kevyesti, että se vain on sellainen läpihuutojuttu. Koska kyllä minä ymmärrän näin, että tämä henkilö todella pitää ymmärtää Jumalan edessä, Jumalan sanasta, että hän on rikkonut näitä raamatun kohtia vastaan, mitä tässä luettiin. Ja tämä jää sen henkilön ja Jumalan väliseksi asiaksi. Minä en henkilökohtaisesti uskalla mennä edes siunaamaan tällaista liittoa. Mutta en myöskään tuomitse, koska minä olen näkemässä näin, että yksi ainoa synti, josta Raamattu suoraan sanoo, mitä ei saa anteeksi, on Pyhän Hengen pilkka. Mutta Raamatun mukaan tämä henkilö tulee olemaan kahden vaimon mies tai kahden miehen vaimo, niin kauan kuin nämä elää. Ja se tulee tuomaan määrättyjä rajoituksia tämän hengelliseen toimintaan. Tätä on nähtävästi ollut myös alkuseurakunnan aikana, koska se mainitaan siellä.
Näin minä uskon. Ensimmäinen Johanneksen kirje puhuu tästä synnistä näin. Ensimmäinen Johanneksen kirje 5. luku, jakeet 16 ja 17. Jos joku näkee veljensä tekevän syntiä, joka ei ole kuolemaksi, niin rukoilkoon. Ja hän on antava hänelle elämän niille nimittäin, jotka eivät tee syntiä kuolemaksi. On syntiä, joka on kuolemaksi, siitä minä en sano, että olisi rukoiltava. Kaikki vääryys on syntiä ja on syntiä, joka ei ole kuolemaksi. Eli me voidaan rukoilla ja kun me näemme että, ja ymmärrämme sen, että nyt tässä ei ole kysymys Pyhän Hengen pilkasta, missä mä ymmärrän, että tämä Raamattu jäi viittaa juuri siihen, jos on mennyt niin pitkälle syntiin, että pilkkaa Pyhää Henkeä, niin siitähän Raamattu sanoi, että sitä ei saa koskaan anteeksi. Mutta tältä alueelta kuitenkaan en ole löytänyt tällaista kohtaa, ja kun ajattelee, että uusi liittohan täytyy olla ainakin yhtä armollinen kuin vanha liitto, ja ajattelee Daavidin elämää. Daavid teki hirvittävän synnin. Daavid tapatti Uurian ja otti tämän Uurian vaimon Batseban. Ja kun siellä profeetta Naatan tuli Daavidin eteen ja toi Jumalan viestin Daavidille, että mitä on tapahtunut. Hän vertauskuvallisesti toi se esiin varkaudesta, kuinka sieltä köyhältä mieheltä varastettiin ainoa karitsa, niin Daavid siinä uskon kihkossaan sanoi, että nelinkertaisesti tämä pitää maksaa. Ja ajatelkaa, Daavid lausui oman tuomionsa siinä. Synti saa aina tuomion. Jumala armahti iankaikkisen elämän, sitä Daavid ei menettänyt. Mutta ajatelkaa, 4 lasta kuoli Daavidilla. Miekka ei ole väistyvä sinun suustasi, sanoi Naatan. Eli tämä osoittaa sen, että Jumala ei katso näitä asioita sormien lävitse. Sillä on seuraukset. Mutta tämä, mikä meillä on tärkeintä, me ollaan matkalla iankaikkiseen taivaaseen, niin Raamatusta en onneksi ole löytänyt sellaista kohtaa, joka estäisi sen, että meiltä tukkeutuisi tie taivaan kotiin. Eräs opetus, josta on kirjojakin paljon levitetty Suomessa, menee taas mielestäni hiukan liian löysille. En viitsi mainita tämän nimeä, monet ovat lukeneet sen kirjan, mutta tässä verrataan siihen tilanteeseen, kun vanhan liiton aikana, jos tapahtui tämmöinen aviorikos, niin tämä toinen aviopuoliso kivitettiin kuoliaksi. Ja hän on tuonut sen sieltä vanhasta liitosta uuteen liittoon sillä tavalla, että näin tapahtuu, että jos aviopuoliso tekee huorin, niin tämä Jumalan silmissä myös sitten kuolee tämän aviopuolison silmissä, ja hänellä on täysi vapaus mennä uusiin naimisiin. Mutta tämä opetus ontuu monilta kohdilta, koska Raamatussa oli monia kivitystuomioita. Esimerkiksi sapatin rikkominen. Jokainen saisi mennä uudelleen naimisiin, jos aviopuoliso rikkoo sapatin. Siellä oli pitkä rämpsy näitä. Eli ei se mene aivan näin yksioikoisesti vanhan liiton puolelta uuteen liittoon, vaan Jeesus halusi oikoa näitä linjoja, että kyllä Jumalan tahto on tiukempi, mitä nämä säädökset annettiin silloin tämän Israelin luopumuksen kautta Israelille. Ja sen tähden tämä avioliittoasia on hyvä, että se opetettaisiin hyvin Raamatun mukaisesti, että jokainen ymmärtää sen vastuun, mistä silloin on kysymys. Nyt Raamattu sitten sanoo tällä tavalla, joka rajoittaa tällaisia alueita näiden henkilöiden kohdalla, joilla on 2 aviopuolisoa elossa ja he ovat uskossa. Ensimmäinen Timoteus kirje 3. luku jae 2. Niin tulee siis seurakunnan kaitsijan olla nuhteeton yhden vaimon mies, raitis, maltillinen, säädyllinen, vieraanvarainen, taitava opettamaan. Eli nyt Raamattu rajaa silloin tämän palvelutehtävän, että hänestä hän ei saa osallistua tämmöinen mies, jolla on 2 vaimoa elossa, niin seurakunnan kaitsijan tehtäviin. Ja vielä ensimmäinen Timoteus kirje 3. luku ja 12 sanoo näinkin, että seurakunta palveli olkoon yhden vaimon mies, lapsensa ja kotinsa hyvin hallitseva. Eli diakonin tehtäväänkään ei voi siunata Raamatun mukaan tällaista henkilöä. Eli tämä rajaus on. Mutta ei tämä rajaa kaikkea ulkopuolelle. On lukemattomia tehtäviä, joissa tällainenkin henkilö voi palvella. Eli kyllä hän voi olla rakentamassa seurakuntaa muissa tehtävissä, mutta nämä Jumalan sana ottaa esiin ja sen tähden on tärkeää nähdä, että näin Jumalan sana on kirjoitettu.
Sitten tämmöinen loppuajatus, että miksi ajassamme on niin paljon avioeroja ja ne vain lisääntyy uskovienkin keskuudessa. Minä olen henkilökohtaisesti näkemässä tämä asia aivan yksinkertaisesti vaan sillä tavalla, että tämä on yksi luopumuksen seuraus. Yksi seuraus siitä, että loitonnetaan Jumalan sanasta, Jumalan pelko katoaa, Jumalan tuntemus katoaa, hiipuu. Ja samaan aikaan, kun se hiipuu, niin maailman henki valtaa. Minä en näe tässä muuta. Koska toinen Pietarin kirje, 1:3 sanoo näin. Koska hänen jumalallinen voimansa on lahjoittanut meille kaiken, mikä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan, hänen tuntemisensa kautta, joka on kutsunut meidät kirkkaudellaan ja täydellisyydellään. Eli elämään ja jumalisuuteen tarvitaan paljon. Ja nämä kaikki lupaukset on kätketty hänen tuntemisensa. Ja mitä enemmän me opimme tuntemaan Jumalaa, sitä enemmän meissä kasvaa kunnioitus Jumalaa kohtaan. Ja kun Jumala tulee meille tunnetummaksi, niin Jumalan pelko kasvaa meidän sydämissämme. Ja silloin ei voi tapahtua samaaikaisesti luopumusta ja lähestymistä Jumalaan, vaan mitä lähemmäksi me pääsemme Herraa, niin sitä voimallisemmin Pyhä Henki meissä vaikuttaa. Ja Jumala, joka on niin suuri, kyllä säätelee meidän tunne-elämämme ja kaikkia alueita. Hänellä on kaikki hallinnassa. Tämä hebrealaiskirjeen kohta 10:26-31 on sellainen kohta, jota on vaikea alkaa selittelemään ja kellekään osoittamaan, että mitä se sinun kohdalla tarkoittaa. Mutta minä uskon näin, että Pyhä Henki on antanut nämäkin jakeet juuri sen tähden, että me ymmärtäisimme sen, että me emme kevyesti tekisi Raamatun vastaisia päätöksiä. Että meidän motiivimme ei olisi sellaisia, että minä teen nyt tämän sen tähden, että minä voin sen hetken päästä tehdä parannuksen. Silloin Jumala, joka tutkii meidän sydämemme syvyyksiä, hän tietää kyllä meidän motiivit. Meidän on aivan turha yrittää salata Jumalalta jotain, että minä teen jotain siinä mielessä, että minä sitten pyydän sen anteeksi, mutta minä haluan tämän synnin tehdä. Ja minä uskon, että johonkin tälle alueelle liittyy tämä Raamatun kohta. Sillä jos me tahallamme teemme syntiä, päästyämme totuuden tuntoon, niin ei ole enää uhria meidän syntiemme edestä, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustajat. Joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta 2 tai 3 todistajan todistuksen nojalla kuoleman. Kuinka paljon ankaramman rangaistuksen luulettikaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty ja pilkkaa armon henkeä. Sillä me tunnemme hänet, joka on sanonut, minun on kosto, minä olen maksava, ja vielä Herra on tuomitseva kansansa, hirmuista on langeta elävän Jumalan käsiin. Ananiaksen ja Safiran kohdalla ehkä tapahtui jotain juuri tällaista. He suunnittelivat asia etukäteen, ja kun siellä Pietari ottaa puhuttelua heidät, hän sanoi ensimmäiseksi, että te yritätte pettää Pyhää Henkeä. Me emme voi pettää Pyhää Henkeä, ja sen tähden meidän motiivimme olko aina puhtaat. Me olemme heikkoja, me olemme lankeavia, ja Jumala ymmärtää meidät, ja Jumala haluaa armahtaa meitä, ja kaikesta meidän heikkouksistamme huolimatta, ja virheistämme huolimatta. Niin Jumala haluaa viedä jokaisen meistä taivaan kotiin. Oli meidän elämämme sitten kuinka rikkinäistä tahansa, mitä tahansa silloin tapahtunut, niin jos ei me ole kerran pilkattu Pyhää Henkeä, niin minä uskon näin, että me saadaan Jumalan armossa päästä perille, kun me ollaan nöyrällä mielellä Jumala edessä ja sanotaan Herra, että minä tahdon kulkea sinun tietäsi tästä eteenpäin. Mene eläkä tästä edes enää syntiä tee. Jumala on rakkauden Jumala, mutta hän on myös pyhä ja peljättävä Jumala. Ja meidän hyvä muistaa koko Jumalan kokonaisuus. Käydään rukoilemaan ja kiitetään Herraa siitä armosta, että ollaan armoajassa ja ei meidän tarvitse ketään tuomita kadotukseen, mutta totuus meidän kannattaa tuoda esiin, koska se on aina hyödyksi kaikille. Jos on vielä jotain rukousaihettakin, niin voit nostaa.